Sä täällä lakasit. Joo. Joo. Muistatko sä mua? Sehän on naapuri Pikku Henri. Sehän on tuo iso mies. Sä täällä morjestelet ihmisiä. Morjestat ja haeks sä niinku hyväksyntää ja joo, arvostusta. Nää ihmiset, nää nauraa sulle. niin. Sä ja isännöit siellä, sä pokkuroit ja nöyristelet sitä ja nuolat sen perse. Joo. Ja iltaisin sä häpeet ittees. Sähän on talon mies. Kun et sä mikään mies oo. Sä oot pelkkää housu. Niin. Ja sun vaimoskin häpeää. Terve. Henri, tus takaisin. Sähän on pelkkää moppi. Ja toi kissakin häpee sun. Hei! Pesänkin rakensin. Sä nöyryytät ittees täällä näitten ihmisten silmissä. Sä oot häpässy ittees. Häpe! Sä oot täällä töissä. Joo. Kirjoitat sakkoja. No, se on vähän niinku mun homma. Muistatko sä mua? Ai, Rintasen Henri, katos. Mun vanha koulukaveri, joo. Sä luulet, että kun sä kirjoitat täällä näitä lappuja, se on tonne takki päällä ja tonne merkki rinnassa, niin ihmiset kunnioittaa sun. No. niin. Ei ne kunnioita. Ne nauraa sun. Sulle nauretaan. No. Sitten kun liikkuvat poliisit tulee, niin sä nöyristelet ja kumartelet niille ja nuolat niitten persettä. niin. Ne häpee sua. Kuule. Kaikki häpee. Toi koirakin häpee sua. No. Sä luulet, että sä oot mies. Mut et sä oo mikään mies. Sulla on varmaan miesten kalsarikki. Sun miehes häpee, sulla kaikki häpee, mäkin häpee. Terve. Rintalle, tuus takas tänne. Niin. Tiedätkö sä mikä sä oot? Sä oot toi punainen takki. Hei! Sä oot nöyryyttänyt itses täällä näitten ihmisten. Sä oot häpässy itses. Häpee! Sä oot täällä kaljalla. Joo. Muistatko sä mua? Korporaali Rintanen, Henri Rintanen. Sähän olit meidän komppanian päättäjä. Joo. Kauhea mies huutaa. Joo. Sä luulet, että kun sä huudat niin kauheasti, niin kaikki sotilaat kunnioittaa sua, kun se on tollanen läpyskin. Ne nauraa sulle. Sitten kun luutnantti tulee, niin sä nöyristelet ja pokkuroit ja nuolet sen persi. Niin. Se häpee sua. Sua häpee. Kaikki häpee sua. Kaikki koiratkin häpee sua. Tiedätkö sä mikä on komppanian päättäjä? Joo, komppanian äiti. Niin, säkin oot tollanen ämmä. No varmaan kotona kaikki rintaliivit ja hameet ja sun vaimos häpee sua, kun sä oot tollanen juoppi. Terve. Rintanen! Odottakaas vähän! Rintanen! Tiedätkö sä mikä sä oot? Sä et oo mitään. Sä oot pelkkä suutari. Tule päin, armahain. Hei! Sä oot nöyryyttänyt ittees! Sä oot häpässy ittees näissä! Täällä puistossa sä oot nöyryytys! Häpeä! Sä oot täällä töissä. Ilta. Vartioit tätä ovea. Muistatko sä mua? Taas Rintasen Henri. Niin. Sä luulet, että kun on nyt leveät hartiat ja tällainen frenikka tuossa rinnassa ja sä pääset, ketkä menee ulos ja pääsee sisään. Niin, no se on. Ja sä luulet, että ihmiset arvostaa ja kunnioittaa sun. Niin sä luulet. Näin ne nauraa sun. Sulle nauretaan tuolla ja sulle nauretaan tuolla. No. Jää rauha. Niin. Sitten kun toi hovimestari tulee, niin sä kumarrat ja nöyristelet sille ja nuolet sen perse. No, ota niin, ihan sä rauha. nuolet sen perse. Niin, Ihan rauha. hovimestari häpee.
Se häpee sua. Sä häpeät ittees, kun sä meet kotiin, jos on taskut täynnä kolikolla. Sun kissakin häpee, äiti häpee, mäkin häpeen. Terve. Rintanen! Tuupa käymään täällä. Niin. Tiedätkö sä, mikä se on? Se on sellainen vääntynyt, kiaro narikkalappu. Pesänkin rakensin. Sä oot löyryyttänyt ittees omassa ravintolassa. Sä oot häpässyt ittees täällä. Häireen ihmisten silmien alla. Häpeä. Mitäs korjalla? Mitäs siellä? Kumikädet kaivaa miinaa maahan ihan samaan malliin. Joo, mä siellä ihan hyvin oon mennyt. No niin. Mitä tänään tehdään? Tulis Rintanen vai? Tihuttaa täällä kaljalla. Rintanen! Lauluta mitään. Ei. Ei tulis mieleenkään. Mä haluan sovittaa mun väärät teot. Mä tiedän, että mun ja teidän välillä on ollut ristiriitoja. Eiks niin? Vähän. Mä tiedän, että mä oon tehnyt teitä kohtaan väärin. Mus on liraus kusipäätä ja hieman mulkun vikaa, mutta voinko mä nöyrtyä teidän edessä? Voinko? Voinko mä nöyrtyä teille? Mulla on tänään syntymäpäivä. Onneksi olkoon. Täytän 25. Lähettekö mun luo kahveelle? Lähtekää mun luo kahveelle, niin sovitaan nämä hommat. Jos kaikki Täri on kahvitus. Kaikki lähtee nimenomaan. Hienoa. Hienoja miehiä ja rouvia. Kiitos kutsusta. Joo, tervetuloa tänne mun matalaan majaan. Erikseen ja yhdessä. Käykää istu. Istukaa. Kiitos. Istukaa alas. Tervetuloa vielä kerran. Tervetuloa. Tämähän ei oo mulle mitenkään helppo. No ei. Ei oo helppo. Ei oo helppo sanoa ihmiselle, mitä se ajattelee ihmisestä. Näin silmätysten. Ja toisen kotona. Niin. Mutta te, sinä, te olette kaikki nöyryyttänyt itteen. Te olette taas kerran nöyryyttänyt itteen ja tullut tänne mun kotiin. Te häpässyt. Sä häpeet tota, ja sä häpeet tota ja toi häpee sua. Te kaikki häpässy itteeni. Te olette tullut tänne mun kotiin nuoleen mun persettä. Mä luulen, että se saatana pyytää anteeksi. Eiks sille nyt mitään voi? Ei,